Nyt on tullut aika päättää tämä iltapäivä. Mä kiitän teitä kaikkia osallistujia tosi paljon. Harmillista, että tämä vuorovaikutus on ollut vähän tämmöistä yksisuuntaista tässä, mutta että chatin kautta onneksi on tullut niitä teidän toiveita. Ja nyt mä haluan muistuttaa teitä palautekyselystä, joka on siellä chatissa linkkinä. Ja sitten se tulee myös sähköpostilla teille kaikille, jotka olette ilmoittautuneet. Ja varmaan olisi kätevintä täyttää se nyt saman tien, niin kuin me ollaan tänään päivän aikana kuultu, niin asiat unohtuu aika nopeasti. Eli nyt sellaista pikaista palautetta, niin osataan sitten järjestää entistä parempia tilaisuuksia jatkossa. Sitten mä muistuttaisin teitä THL:n uusista väkivaltasivuista ja Barnahus-hankkeen sivuista. Ja sieltä Barnahus-hankkeen sivulta mä ymmärsin, Taina, eikö niin, että saa tietää, mitä niille kahdelle keissille kävi, mistä sä aloitit aamulla. Kyllä, verkkokoulusta saa tietää, miten Akun tarina jatkuu ja millaista tukea Aku ja perhe saivat. Ja sitten mä sanoisin, että meidän hankesivuilta löytyy esimerkiksi henkisen väkivallan teemainen webinaarilinkki. Eli meillä on ollut kokonaan henkiseen väkivaltaan keskittynyt webinaari. Jos haluaa siitä teemasta, niin kannattaa sieltä katsoa. Siellä on myös muita webinaareja esimerkiksi nuoriin liittyvästä väkivallasta. Mut mä haluan nyt vielä lopuksi palata yhteen asiaan, mistä meillä on tänään puhuttu yhtään. Opiskeluhuoltopalvelujen keskinäisestä monialaisesta yhteistyöstä, joka on tosi tärkeä asia tässä ja josta te kaikki voisitte hyötyä myös tähän väkivaltaan liittyen. Eli nyt pitää muistaa, että te ette ole yksittäisiä kuraattoreja, psykologeja, terveydenhoitajia ja lääkäreitä siellä koulussa, vaan teillä on toinen toisenne. Ja tämä väkivalta, niin kuin monet muutkin niiden lasten ja nuorten asiat, on semmoisia, missä tarvittaisiin teistä useampia ja jossa oikeasti saisitte niin kuin tukea toinen toisistanne. Eli miettikää, että miten te sen tekisitte. Eli kotiläksyksi antaisin sen lisäksi, että mä toivon, että käytte katsomassa sitä Barnahus-verkkokoulua ehkä kimpassa yhdessä. Ottakaa niitä opettajakin mukaan. Siinä tulee keskustelua, että miten teidän koulussa toimitte näissä asioissa. Tulee monialaista keskustelua, että miten missäkin tilanteessa voisi toimia. Ja sitten mä toivon, että te mietitte sitä, että miten siellä opiskeluhuoltopalveluissa, myös näissä väkivalta-asioissa, toimitaan entistä enemmän yhteen. Meillä on tietosuojalainsäädäntöä, mutta meillä on paljon mahdollisuuksia toimia sen puitteissa, niin kuin esimerkiksi semmoinen, että kysytään luvat tietojen siirtoon. Ja sitten pitää muistaa se, että lapset ja nuoret ei käy siellä vain yhdellä luukulla siellä koulussa. Se sama lapsi ja nuori on ehkä kaikkien asiakkaan. Ja hänellä on myös se vatsakipu, vaikka hän on käynyt vaikka kuraattorin tai psykologin kanssa juttelussa. Hän menee terkan luokse sen vatsakivun vuoksi. Hän käy koululääkärin terveystarkastuksessa. Ja miten kaikilla olisi sitten se tieto, että lapsella on jotakin tällaista taustalla. Kaikki osaisi auttaa ja tukea. Tämmöisin eväin mä päätän tämän päivän. Ja tosi paljon kiitoksia, kun olette olleet mukana. Hei vaan.